Moi, mä oon menossa kattoo Star Wars 8. Odotan oranssia Slytherin-muotoista avaruusalusta. Mä menin tänne nurkkaan tänne ihan viimeiselle penkille, jotta mä häiritte mun höpinällä ketään muuta täällä kanssa kävijää täällä Helsingin metroasemalla. Mut joo, tää on taas semmonen arviointi, oikeastaan vasta toka leffa-arviointi sen jälkeen, kun me tehtiin se Guardians of the Galaxy 2. Se oli muuten hyvä leffa, kuten niin jo varmasti tämäkin. Paitsi että yksi mun tosi hyvä kaveri Instagramissa väitti, että se oli huono. Joo. No nyt se avaruusalus tulee. Pitää mennä. Three hours later. Joo, tosiaan. Joo, okei. Eli siis tää on... Kaksi aikuista miestä puhuu täällä, hauska joo. Mut joo, tää on se Star Wars 8 arviointi ja mä kävin just kattoo sen. Siitä on kulunut 1 yö, ihan liian monta tuntia, 1 pullollinen pommakki ja 1 leffa, jonka nimessä on 8. Ja en mä tiedä miten se liittyy tähän. Mut joo. Niin. Joo, eli siis tässä ajateltiin puhua mitä mieltä oltiin levoista ja annetaan jonkinlainen koko pitkä arvio. Koko pitkä arviointi, oliko se toi sun kässärissä? No siis ei vaan, mä en muista enää sitä kässäriä. No se on hieno sana, ihan sama. Kuitenkin. Se jätetään video. Joo, niin mä ajattelin... En leikkaa pois. Et leikkaa totakaan pois. En leikkaa tätäkään. Mä ajattelin tehdä tän Aksun kanssa. Kuvauksessa on muuten sitten semmonen hauska hashtag not sponsored niinku sen Instagramiin. Mut mä ajattelin tehdä tän Aksun kanssa, koska Uhka sitä aseella, et jos ei täkään mua se... Joo. Meillä oli lievästi erilaiset näkökulmat siitä leffasta, joten sitten te saatte erilaisia näkökulmia ja päätätte sitten itse, että käyttekö ostamassa niin Blu-rayna vai käyttekö katsomassa Finkinossa vai heitättekö sen roskikseen heti kun olette ostanut sen jonkun kasettiversion. Jota sellaisesta ei kyllä luultavasti oo. Mutta aloitatko vaikka sinä? Ai tää on spoiler free arvostelu. Juu, ois pitänyt varmaan mainita. Okei, joo. Olikoks kässäri spoiler free? Kässäri on kaikkea muuta kuin spoiler free. Okei, no se selittää paljon. Visuaalisesti tämähän on ihan sairaan nätti. Star Wars ei oo ikinä näyttänyt paremmalta. Olikohan toi nyt spoiler? Joo, todellakin, mut siis en mä tiedä. Tässä on siis hyvä idea, mut niinku tässä on pari asiaa, jotka häiritsee todella paljon. Esimerkiksi mä lupaan, jos sä oot menossa kattoo tätä leppaa, sä tulet vihaa tätä hahmoa kuin ja ihan syystä. Okei. Ehkä niinku, sanotaan nyt vaikka, että ärsyttävin kamalin hahmo koko Star Warsin historiassa ohittaa Jar Jar Binksia ja kaikki. Helposti. Okei. Ja mun mielestä siinä oli niinku todella hyvä musiikki, niinku siihen ei varmaan yleensä kiinnitä huomiota, koska koska se on Star Wars, siinä on periaatteessa niinku loopissa se sama tunnari koko niinku 2 tuntia. Mut niinku se on itse asiassa 2,5 tuntia pitkä elokuva. Niin. Mut onhan siinä semmosia variaatioitakin, joista tuli aika niinku semmosia tyylikkäitä niinku se niinku ynnättynä siihen niinku videoon. Ja mun mielestä niinku se oli siistiä, että niinku siinä tapahtui niin paljon asioita eri aikoihin. Se oli niinku just siinä rajalla, että tapahtuiko liikaa vai oliko just sopiva. Mut mun mielestä siinä tapahtui just sopivasti asioita.
Joo, ja sitten niinku, mun mielestä se oli vähän niinku, vähättelyä, että kuinka pieni niinku, niiden määrä kapinallisia on. Mä tiedän, että siinä ei ollut niinku, kaikki niitä kapinallisia siinä leffassa, niin kuin hän sanoi itsekin siinä, että siellä muualla alueella on kapinallisia. Mä en nyt tiedä, jos toi oli spoileri, mutta ei se varmaan ollut. Niin, mutta ne väittää siinä leffassa, että yhdessä kohdassa niitä kapinallisia on jäljellä 400 siinä ryhmässä. Mä ajattelin, että niitä oli tuhansia ennen sitä, niin kuin vähintään joku 50 000. Ja niin kuin sen jälkeenkin, kun niitä kuolee vähän, niin senkin jälkeen niitä on varmasti joku 300, jos oletetaan vaikka, että ainoastaan 100 kuoli. Niin mä en usko, että niitä kapinallisia on niin vähän. Ne on periaatteessa ainoastaan ne päähenkilöt ja sitten parikymmentä niinku tyyppiä, niinku siellä jotain randomia heppoja. Joo. Nyt voitais ehkä ottaa niinku leffan huonoista puolista ja tästä tulee nyt jonkinlainen spoileri, että jos haluatte välttyä siltä, niin skipatkaa vaan. Eli siis se kohta, kun nämä ihme Imperiumin hävittäjät ampuu ne ohjukset sinne, se niinku komentosilta posahtaa siitä, niin Leia aluksi selvii siitä räjähdyksestä, jonka mä voin antaa anteeksi. Avaruudessa silmät ja lentää sen 2 kilometriä. Mä tiedän, että se ei näytä niin pitkältä, mutta kun puhutaan avaruudesta, niin pieni matka on oikeasti aika iso matka. Ja se lentää sinne takas, koputtaa oveen. Ja siis siinä vaiheessa, kun ne ampui sen, mä olin siellä, että no toi on kyllä aika kylmä tapa Leija. Kirjaimellisesti. Niin sit kun se lähtee lentämään takaspäin, mutta se en mä tätä näinkään nyt halunnut. Ja sekin on vähän outoa, että se pystyy tekemään sen kaiken. Ja se pystyy vielä koputtaa siihen oveenkin, mutta sen jälkeen se jostain syystä tarvii sitä lääkintää. No niin, mutta... Tietysti tarvii lääkintää, mutta niinku, se joutuu sinne sänkyyn puoleksi ajaksi koko leffaa. Mutta niinku, se pystyy kuitenkin tekemään kaiken sen ennen sitä. Ja sit tulee siis toi oli semmonen kohta, missä mä halusin vaan hakkaa itseltäni joku niinku otsalohko irti, mutta niinku... Siinä vaiheessa... Sit kun mietitään, mitä ihmettä sille komentosillalle tapahtuu, kun se näkyy kaikissa muissa niinku kohtauksissa, mut yhtäkkiä niinku... Eikä siinä aluksessakaan näe mitään reikää, niinku missä vaiheessa se meni korjaamaan. Niin muuten, eikös ne olekaan siinä? Niin joo, mä en saatellut sitä. Niin se, että Amiraali Holdohan menee jossain välissä sinne niinku komentosillalle. Niin, eihän siinä oo sellaista sen jälkeen. Mä en saatellut. Mistä se tuli? Onks ne joku varakomentosiltojen varastus silleen? Ja jota tästä toinen tämmönen amiraalin tuoli täällä, niin nyt sä voit istua siinä, no niin, ikkuna korjattu kaikki. Joo. Kyllähän siellä lukee, jos kuuluu jostain radiossa sille korjauksia suoritetaan, mutta en usko, että oli niin nopea korjaus suoritettu. Joo. No sanotaan nyt silleen, että musta tuntuu aika pahalta puhua niinku Star Wars niinku leffasta, kun mä oon vannoutunut Star Wars fani. Mut siis esimerkiksi se, kun niinku, mitä ne teki Snokelle. Kun sitä koko Force Awakensin ajan tiisataan, että Snoke tulee seuraavassa leffassa. Nyt on kyse kaikista mahtavimmasta Sith Lordista, joka näyttää tältä. Se oli muuten tosi tyylikästä, kun se oli aiemmin näyttänyt niin pelottavalta, koska siis Seiskassa sä et nähnyt siinä hologrammissa muuta kuin sinistä. Mut sitten, kun sä näet se siellä punaisessa kammarissa, niin se on semmoisessa keltaisessa pujamassa. Niin. Mut siis nyt silleen, että oikeesti tän näköinen siis Sith Lordi, niin sitten kaikki halus tietää, että okei, tästä tulee nyt se niin, mä ajattelin koko ajan, että se oli Darth Plagueis ja niin Sidious oli yrittänyt tappaa sen, mutta se oli jäänyt eloon, koska silleen kävi Extended Universe. Se oli iso faniteoria. Mut siis sitten se mitä sille tehtiin, se on 2 kohtauksessa, sit ilman mitään backstorya, ja se tapetaan. Oho, nyt Kylo Ren johtaa First Orderiin. Jippi kai ei. Ei. Niin mä luulen, että niinku Kylo Renille ei ole sinänsä mitään niinku sellaista armeijallista niinku, mitään kykyä niinku johtaa niitä. Niinku, jopa General Hux olisi parempi, tietysti Kylo Ren ei anna, koska se on semmonen pieni mammanpoika, joka haluaa tappaa Luken hologrammeja. Nyt ne hyvät asiat, niinku ne kaikki, niinku, se oli siistiä, koska niinku ne kolmet oli siistejä, joissa niinku mä tykkään ihan niinku Naiju Siimi 1 ja 2, ihan niinku kaikissa näissä suurissa puhalluksissa ja muissa tällaisissa juotoissa.
kaikissa tällaisissa niinku yksityiskohtaisissa leffoissa. Se on siistiä, miten pienimmätkin yksityiskohdat vaikuttaa siihen loppuun, tai ainakin jollain tavalla niinku siihen, miten se leffa jatkuu. Esimerkiksi siinä kohdassa, missä niinku se joku ihme goblini niinku laittaa BB-8 niitä kolikoita, kaikki varmaan muutkin, koska niinku, niin. Sitten myöhemmin, kun se pakenee niiden tyyppien kanssa sieltä vankilasta, niin se käyttää niitä kolikoita niinku aseena. Se oli siistiä, että niinku, niistä oli jotain hyötyä. Ja niinku se koru, mitä se pommittaja, joka kuolee siinä alussa, niin mitä se käytti, niin ajatellaan, että niinku sen vastineella, niinku sen toisella puoliskolla oli niinku jotain hyötyäkin. Että oli siistiä niinku ajatella, että niistä oli jotain hyötyäkin myöhemmin niinku siinä. Ei ollut vaan silleen niinku katon, että meillä on tämmönen hieno varmaan joku referenssi Extended Universesta. Imen nyt tämä ja lähde siitä kotiin. Joo, mut siis okei, puhutaan nyt seuraavaksi tästä kasinokohtauksesta, koska siitä... Se oli muuten tyylikäs. Se oli ihan jees vielä siihen asti, kunnes tuli ne avaruushevoset. Siis se kapitalismin opetus se, että nämä tyypit myy näitä X-Wingia. Se on Disneylle. Niin, ja näitä... Mitä ne on? Onko ne Starfightereita? Ne ihme... Ne, jotka seurasi niitä hevosia. Ei vaan Starfightereita, ne... Ai, TIE Fighter. Niin, TIE Fighter. Niin sit se on vaan silleen... Niinku, miksi sitten First Order ei osta niitä X-Wingeja? Mä en ole tähän asti kattonut yhtään mitään arvosteluja, mutta siis se oli vähän silleen, että... Niin, kun ne X-Wingit oikeesti räjäyttelee niitä koko ajan ilmasta, niin mikä niitä estää? Musta tuntuu, että niitä tyyppejä ei hirveästi kiinnosta, mut joo, ihan sama. Ja se kasinokohtaus... Niin kauan kun avaruushevosia... Niin kauan kun niitä avaruushevosia niinku ei ollut, niin se oli vielä ihan ok. Mut yhden asian mä kyseenalaistan. Miksi Finn ei olisi voinut mennä sinne Poen kanssa, kun sillä ja Poella on kuitenkin semmonen bromance käynnissä sellainen, niin siis se olisi ollut niin paljon parempi, kun siis Rose, jolle kävi samoin kuin tolle Finnille 7 lopussa. Mut joo, siis tosiaan Vaan joutui lääkintään. That was pretty good. Se on hyvä muuten, mutta se kohta, kun Finn päättää sen, että okei, mä uhraan itsensä kapina puolesta, Rose tulee ajaa Finniä päin. Mitä jos se olisi tappanut vahingossa Finnin siinä? Voisi olla ainakin romanttisempi kuolema. No niin, mut Finn... Siis kun vielä se Rose selitti siinä edes vaiheessa, mä tykkäsin vielä siitä Rosen fanityttö-kohdasta. Mut sit kun siitä tuli se... Mut sitten se selitti sitä, että miten niinku rebels before anything. Ja sit kun katsoi, että Finn kuolee rebeleiden puolessa, niin sitten on se nope! Ja sit samaan aikaan kun se sanoo sen hirveen kliseen ja ihan ei todellakaan samaan aikaan kun se sanoo sen, niin rebeleiden muuri räjäytetään. Se oli, mä repesin siinä vaiheessa silleen, että niinku hyvin... Niin ja oikeastaan siinä kohtauksessa tehdään myös se, minkä mä aion mainita. Mut ihan niinku kaikissa leffoissa niinku annetaan joku suukko poskelle tai vaikka suuhun vaikka heti niinku on niinku 5 sekuntia siihen, että pommi räjähtää ja ei, pitää vähän suukotella siinä, kun se on niin jännittävä kohtaus, että pitää vähän pusutella. Niin siinä oikeastaan käykin niin. Niin, mutta sit se oli mun mielestä huvittavaa, kun siellähän oli niitä First Orderin jalkasotilaita siinä yhdessä vaiheessa näkyy. Niin sitten, miten Finn raahasi sen Rosin se jotain 5 kilsaa sinne takas ilman, että niitä ammuttiin. Mut joo, älkää kuitenkaan käsittäkö väärin, se oli kuitenkin ihan niinku hyvä leffa, siinä oli vaan niinku paljon sellaisia virheitä, joita me nipottajat huomataan heti. Ja mutta tietysti siinä oli myös sellaisia isompia ja selvempiä virheitä, jotka olisi kannattanut niinku vähän miettiä ennen kuin silloin. Siinä oli, mutta siis se ongelma tässä oli silleen, että se niinku ohjaaja, niinku, joka ei ohjaaja, vaan siis se käsikirjoittaja, siis sehän käsikirjoitti ton ennen kuin Force Awakens elokuva edes julkaistiin. Joten siinä oli niin paljon sitä asioita, mitä tiisattiin non-existence. Se on vähän niinku silleen, että niinku se kohta kun Luke heittää se vaan valmiin se olaa yli, se oli niin kettuilua faneille sillä, että kaikki oli se Luke on seuraavassa elokuvassa, joo. Niin se on silti hyvä leffa ja me suositellaan mun mielestä molemmat sillä suositteliks en mä oikein tiedä. No. Mä en oikein kuullut tästä, että suositteleks vai et. No mä sanon silleen, että kyllä mä suosittelen sen, että kaikki menee kattoo sen, tosiaan älkää odottako sille, että silleen niinku sellaista, että se on niinku maailman historian paras Star Wars -elokuva, koska musta tuntuu, että maailmassa on
on vaan kolmenlaisia ihmisiä. Niitä, joita ei kiinnosta Star Wars, ne jotka ajattelee, että 3 on paras Star Wars-leffa ja ne jotka ajattelee, että 5 on paras Star Wars-leffa. Ok. Mut Jos te ajattele, että mitään siitä välillä tapahtuu teidän kotiyöllä. Meidän pitäisi varmaan antaa vielä numerot. Sä voit käyttää mitä asteikkoa haluat, mutta mä oon ainakin tottunut käyttää 8 asteikkoa, niin 0-8. Haluatko käyttää samaa vai miten? 0-8. Joo, se on ihan hyvä, koska niin 5 on liian vähän ja 10 on liian paljon. Kerroin sen siinä karkimaisteluvideossa joka aamu tuolla i-napissa. Painakaa sitä please, mä haluan tietää. Paras sana kuvaamasta oli mun mielestä pettymys, koska se ei ollut niin hyvä kuin... 3/8? Siis sanotaan, että se ei ollut niin huono, että mä suuttuisin ihan järkyttävästi. Se oli siltä välillä. Mut eikä se ollut myöskään niin hyvä, että mä lähtisin palvoon mitä käsikirjoittajat senpai, kawaii, sugoi, turpaki. Mut mun viimeinen arvosana on varmaan semmonen 4,5/8. Okei. No mä annan 7/8 ja niinku siltä puoliväliltä se on sit niinku, en mä nyt jaksa niinku alkaa laskea, mutta sanotaan niinku 5,5/8 niinku siltä väliltä, jos ne kaikki junata ja kaikki. Käykää katsomassa elokuva myös itse. Jos olette jo katsoneet, toivottavasti nautitte videosta meidän elokuvasta. Muistakaa myös käydä seuraamassa Fransu, Toffi ja Aksu.